annars försöker man till Mestalla så vi har berättat lite omkring Lanzarote. Men först väljer jag korvplan här på Stomma. Det kan jag svenska. Ja, det låter jättebra. Men som ni kanske vet så är Lanzarote en del av Kanarieöarna. Och det finns 13 stycks i allt. Vad är ett ord så är det? Lanzarote är den fjärde största och har ett areal på cirka 800 kvadratkilometer. Den är ungefär den är cirka 60 kilometer, 60 kilometer lång och 20 kilometer bred. Lanzarote är samman med Fuerteventura, de äldsta av Kanarieöarna, de är 18 till 20 miljoner år gamla. Som ni kanske kan se så är Lanzarote en vulkanö. Och här på Lanzarote där finns det 100 vulkaner och 300 krater. Forskellen mellan ett krater och en vulkan är att vulkanen det är själva bjerget, medan att krater kan vara en spräcka på sidan av vulkanen. Det vill säga en vulkan kan ha flera krater. Det finns flera olika teorier omkring hvordan Lanzarote uppstod. Någon menar att det är en del av Afrika som har rört sig lös, som har slidit sig los. Andra de säger att det är det försvunna Atlantis som har kommit upp från havets bund. Men Lanzarote är, på grund av att det är en vulkan nu, det är också genom vulkanutbrott. Och här på Lanzarote det har varit tre olika vulkanutbrottsperioder. Den första den var för 3 000 till 5 000 år sedan på den norrliga delen av Lanzarote. Här var vulkanen La Corona som hade sin utbrott. Och här där blev det världens längsta levande system med Cueva de los Vertes och Jaime del Agua dannat. I 1730-1736, i 1730-1736, der er nummer 2 af de her vulkanudbrudsperioder stadig her på Lanzarote. Det var den sydlige del af Lanzarote, og cirka 25% af Lanzarote blev dækket af lava. Omkring 11 byer og 420 huse blev forstørt. Men heldigvis så omkom næsten ingen mennesker her på Lanzarote. Vi har i hvert fald ikke hørt om nogen. I det at selve vulkanudbruddet var blevet varslet forinden, så folk de nåede at flygte til Arrecife, til Tegis og til de andre Kanarieøer. Og det var under den her vulkanudbrudsperiode, at selve Timanfaya Nationalpark blev dannet. Det sidste vulkanudbrudsperiode, der har været her på Lanzarote, det var i 1824, og det i 1824, og det var i 3 måneder. Det var igen også på den sydlige del af Lanzarote, så når vi kommer til Timanfaya Nationalpark, så kan vi se flere olika typer af lava, og det er på grund af, det fra forskellige udbrudsperioder og forskellige vulkaner. Men i alle fald så er der stadig aktivitet her på Lanzarote, og nogen mener, at der aldrig mere kommer vulkanudbrudsperioder her på Lanzarote. Men andre mener, at kanskje om 50-100 år, jamen så kommer der en vulkansk aktivitet igjen her på Lanzarote. No niin, ja sitten sama vähän suomeksi. Eli todellakin puhutaan hiukan ensin Lanzaroteista ennen kuin mennään noihin tulivuoriin. Eli todellakin Kanarien saarihan on yhteensä 13, joista 8 on asuttuja ja loput 5 sitten asumattomia. Lanzarote on neljänneksi suurin kaikista Kanarien saarista heti Teneriffan, Gran Canarian ja Fuerteventuran jälkeen.
se pinta-ala on hiukan Helsinkiä itse asiassa suurempi. Se on semmoinen 180 000 neliötä suurin piirtein. Et tosiaankin Helsingin merialueet, kun yhdistää, niin hiukan Helsinkiä suurempi alue. Se on reilu 70 kilometriä pitkä ja leveydeltään vajaa 35 kilometriä, hiukan riippuu siitä, miten mitataan, mutta sanotaan semmoista 30-35 kilometriin käytännössä. Siis siten, että kun keskellä saarta seisoo, niin meren näkee melkein joka puolelle. Todellakin tällä Lanzarotella niin on ollut aikoinaan 3 tulevuoren purkausjaksoa. Tämä ensimmäinen sattui jo tuhansia vuosia sitten tuolla saaren pohjoisosassa, milloin korona-niminen tulivuori purkautui. Sanotaan, että se tapahtui semmoinen 3000-5000 vuotta sitten. Ja tämä purkausjakso synnytti aikoinaan silloin sinne tämän Los Ameos laavaluoloverkoston, joka edelleen siellä on sysähtävissä. Siellä siis Cuevados Verdes ja Los Ameos Agua ovat omat paikkoja, missä tätä laavaluolostoa voi nähdä. Toinen niistä kaikista merkittävin oli 1700-luvulla, eli 1730-1736. Sen 6 vuoden ajan, nimenomaan täällä Timantajan alueella, nämä tulivuoret purkautuivat. Tuolloin 11 kylää jäi laavapeitteen alle. Yksi niistä oli nimeltään Timantaja, ja siitä aikoinaan sitten myös tämä luonnonpuisto on nimensä saanut. Mä olen aivan kohta ohittamassa Jaisan kylää. Tällä hetkellä me ollaan Uukan kylässä. Aivan kohta me ollaan Jaisan kylässä. Jaisa on yksi niistä kylistä, joka täällä oli just tuolloin olemassa 1700-luvulla, mutta säilyi näitä tulevuoren purkaukselta. Siellä on esimerkiksi olemassa vieläkin muutama talo, joka silloin oli olemassa noiden purkausten aikoihin. Tämä kolmas jakso on sitten 1800-luvulta vuodelta 1824, ihan tarkkaan ottaen, jolloin 3 kuukauden ajan nämä tulivuoret purkautuivat, mutta tosiaankin tämän jälkeen ei enää mitään ole tapahtunut. Pikkuhiljaa, kun me tulemme tänne Pitimaapajalle jo kohta pääsemään, niin te tulette näkemään mustaa laavamerta silmin kattomattomiin. Se oli aikoinaan hyvä viljelysmaata ja nykypäivänä näiden purkausten jälkeen, eli nyt jo 300 vuotta ylikin, niin täysin kelvotonta siihen suhteen, että totta kai mikään viljely ei täällä osassa saarta onnistu. Todellakin sanotaan, että Lanzarote on kaikista tulivuoriperäisin kaikista Kanarian saarista. Se lasketaan vanhimmiksi Fuerteventuran kanssa. Lasketaan itse asiassa niillä on ikää semmoinen 18-20 miljoonaa vuotta. Täällä Lanzarotella on yli 100 tulivuorta ja yli 300 tulivuoren kraatteria. Ja todellakin mikä ero sitten on kraatterilla ja tulivuorella, siis tulivuorihan on tämä paikka, mistä tässä sulla kiviaineessa magma tulee ulos. Ja sitten taas mistä se tulee ulos, niin se on kraatteri. Ja tosiaankin yhdessä tulivuorossa voi olla useampi kraatteri. Ja nämä, mitä täällä Lanzarotella esimerkiksi näkee, on useimmiten nimenomaan tulivuoren kraattereita. Eli se paikka, mistä aikoinaan se magma, joka sitten aikoinaan, kun se tulee maan pinnalle, itse asiassa muuttuu laavaksi. Eli se aine, mikä siis valuu pitkin niin kuin tulivuoren rinnettä, on taas laavaa. Magmalle se tulee ulos, ja kun se pääsee maan pinnalle, se muuttuu laavaksi. Tosiaankin, kun tulivuori purkautuu, niin se syöksyy suustaan erinäköisiä höyryjä, erinäköisiä kiviaineksia. Esimerkiksi tämmöisen yhden kiven paino voi olla useampi 100 kiloa. Ja tosiaankin lämpötila tällä magmalla, kun se tulee sieltä ulos, on semmoinen 800-1200 astetta. Joten voi kuvitella, kun se sieltä valuu alas, niin se kyllä tuhoaa kaiken mukanaan. Nyt jo, missä me olemme nyt, niin te näette hyvin tämän laavameren, mikä täällä on. Eli pitkälti tämä Timantajan alue on tällaista kyseistä aluetta.
Kun katsotte hiukan tuonne eteenpäin ja viistosti vasemmalle, niin te näette myös hyvin noita värejä tuolla tulivuoren rinteessä. Ne on kaikki luonnon mineraaleja. Tämä punainen tulee raudasta. Tämmöinen sininen ja vihreä sävy on kuparia. Keltainen on fosforia ja valkoinen on sitten taas vastaavasti rikkiä. Mutta nyt kohta tosiaankin, kun bussin vasemmalle puolelle katsotte, niin näette nämä värierot varsin upeasti. Kokonaisuudessaan tämä Timanfajan kansallispuisto on 51 neliökilometriä. Ja todellakin tätä laavamerta pääasiassa, mitä nyt ympärillänne kovin näette. Täällä kauheasti mitään kasvillisuutta ole. Täällä on useampi, lähes 200, eli yli 200 jäkälälajiketta, mitä myös hyvin tämä väri, mikä tuossa pinnalla näkee, on juuri näitä erilaisia jäkälälajikkeita. Sitten vihreä, mikä täällä näkyy, on aulakapensasta pitkälti. Aulaka on myös sanotaan kamelipuskaksi, eli se on ruoka, mitä täällä nämä kamelit, mitkä täällä asustavat myös ravinnoksen syömät. Mutta pääasiassa ollaan täällä tosiaankaan miten eläimen kauheasti pystyy asumaan. Täällä on pitkälti hyönteisiä ja jokunen lintulajike, korpilajike, mutta se on lähes siinä. Men järn och närmar vi oss så smått selve Timanfaya nationalpark. Och i hela Spanien så finns det 13 stycks i allt. Fyra av dem finns på Kanarieöarna och Timanfaya den enaste på Lanzarote. Det är det största beskyddade området här på Lanzarote och själva området av nationalparken 1974-1974. Selve bjergene her, de bliver kaldt for Manzanas del Fuego, og selve ruten, som vi kommer at besøge, den hedder Larona Ruta. Men selve området dækker 51 kvadratkilometer, 51 kvadratkilometer, så det er et ganske stort område. Men vi kører på den 14 km lange kraterrute, vulkanrute, igennem parken. Och här där kommer vi upp på den nästan högsta punkt i själva parken som är 510 meter höjd. När vi kör på själva Larona Ruta så befäller jag att hålla öj med de olika farver som lever i den här. Om ni kan se lite rött lever så är det för att forskjelliga mineraler, olika mineraler, er gået i et mellemvejen, så den røde farve det er jernoxid eller rust. Vi har den blågrønne farve, som er kobberoxid. Vi har den hvide farve, som er kalk. Og så har vi den gule farve, som er svor. Men på selve den her vulkanrute, så må jeg og Mira desværre prøve, så vi kommer at sætte en CD på, og i dag, da vi har flera forskjellige språk, der vi har flere olika språk, så sætter vi den på engelsk på ruten. Men nu kör vi upp på selve toppen av Timanfaya. Och här ska vi ju se El Diablo, eller vi ska spisa, vi ska äta på El Diablo ikväll i aften. Och den är sig som en rik, den lokala konstnär här på Lanzarote i 1970. Och det är också här den naturliga grillen är. Det är ett 6 meter djupt hål. Och där vid resten är omkring ungefär 200 grader varmt. Så när man går in där så ska man passa på sin fötta. Om man har kanske lite plastikskå på. Så händer det alltså att de brannar fast i golvet. Det är jättevarmt inne. Todellakin me olemme aivan kohta tuota pikaa tuonne ravintolalle saapumassa. Todellakin tämän ravintolan suunnittelusta vastaa herra nimeltään Cesar Manrique, joka pitkälti itse asiassa vastaa Lanzarotten monista muistakin nähtävyyksistä. Hän oli todella syntyjään lanzarottalainen.
taiteilija, maisema-arkkitehti, poliittinen vaikuttaja ja vaikka mitä. Todellakin hänen ansiotaan on pitkälti se, mitä täällä saarella nykypäivänä on katsottavaa. Hän tosiaankin täällä Timantain alueella vastaa tuon ravintolan suunnittelusta sekä esimerkiksi juuri tämän Lunaruutan, eli tämän kuuajelun reitin suunnittelusta. Meillä on itse asiassa toinenkin retki tarjolla, joka on torstai-päivänä Lanzaroten jalokivet. Retki, jossa pitkälti panonotaan sitten hänen elämäänsä. Käydään katsomassa hänen suunnittelemiaan paikkoja. Nimenomaan tuo pohjoisosa Lanzaroten saarta pitkälti hänen käsialaansa. Jos Manriken työt kiinnostavat, niin ehdottomasti kannattaa sinne harjoittaa mukaan lähtöä. Mutta todellakin niin tosiaankin tämä ravintola, missä tämä ravintola sijaitsee, on nimeltään Isolte de Ilario. Ja tulette aivan kohta, kun päästään hiukan eteenpäin, niin tulette sen hyvinkin näkemään. Todellakin tämä on suunniteltu vuonna 1970. Ja siinä arkkitehtuurina on käytetty kiveä, lasia ja metallia. Kun pääsette sinne sisälle, niin kiinnittäkää huomenta näihin paloihin, jotka ovat muodoltaan paistinpannuja. Tämäkin Manriken loistava idea. Mutta tosiaankin tähän arkkitehtuuri kannattaa sen kiinnittää huomenta. Ja todellakin siellä ravintolassa löytyy myös maailman suurin luonnon grilli, jossa tosiaankin tämä illallinen, mitä tänään tullaan syömään, niin on valmistettu. Se grilli on 6 metriä syvä ja tosiaankin se lämpö nousee sieltä sivuilta grillin sisälle ja siitä sitten ylöspäin. Lämpötila on suurin piirtein siellä grillin pohjalla on semmoinen 150-200 astetta. Nyt kun katsotte bussin vasemmalle puolelle, niin näette jo hyvin tämän ravintolan, joka siis nimeltään on El Diablo, tämän Timantain luonnonpuiston vartijan eli Pirun mukaan nimettynä. Mutta tuossa tavallaan hyvä näkyy siihen. Mutta todellakin nyt aivan kohta voin bussista päästä pois, niin kaikki mennään yhdessä katsomaan nuo kuumuskokeet, joita on siis 3 kappaletta. Me käännetään sillä molemmilla kielellä tietysti niin kuin nytkin Tashan kanssa. Ja tämän jälkeen tullaan takaisin bussille ja lähdetään ajamaan tätä Lunaruutta. Todellakin mehän emme saa siellä itse opastaa, vaan opastus tulee CD:ltä. Ja koska meitä on nyt näin eri kansallisuutta, eri kieltä täällä bussissa, niin tänään opastus CD-kieli tulee olemaan englanti, joten kaikki saisivat sitä mahdollisimman paljon irti. Mutta ei mitään, aivan kohta päästään tuonne, niin katsotaan kuumuskokeet ja sen jälkeen palataan bussille. Men nu kör vi idag på toppen att sina färja. Och om 2 sekunder, när bussen har parkerat så stannar vi. Så går vi tillsammans ut och ser vi att tre. Väldigt tätt. Vi får glömma nästa segment.
på en naturlig fibergrill. Det er det eneste vi har, det er vi har et hul, hvor der er cirka en 400 grader varmt. Dertil der tilsætter vi lidt ilt og de her tørrebuske, som jeg kalder for kamelbuske. Dem tilsætter vi ned i hullet, og så om et øjeblik, så kan I se, hvad der så sker. The island of Lanzarote, which extends over an area of 807 square kilometers, is of volcanic origin. This island rose from the ocean some 25 million years ago as a result of the accumulation of material from repeated eruptions.
The area of Timanfaya National Park we are now visiting, within the confines of the Fire Mountains, is located in the southeast of the island and comprises but a small part of the 172 square kilometers covered by volcanic debris during the eruptions of the 18th and 19th centuries. Between 1726 and 1730, frequent earthquakes and loud underground rumblings caused panic among the population of the interior, who fled, seeking refuge into Giza and Arrecife. The eruption took place towards the end of the summer of 1730, on the evening of the 1st of September. The events that then occurred were recorded in the manuscripts of an exceptional witness, the priest of Yaitse, Don Andres Lorenzo Corbello, who wrote, "Between 9 and 10 o'clock in the evening, the earth suddenly opened near Timanfaya, 2 leagues from Yaitse. During the first night, an enormous mountain arose out of the heart of the earth. The flames, which came out of its apex, went on burning for 19 days. This signaled the beginning of the most important period of volcanic activity in the history of the Canary Islands. It lasted for 6 years, with phases of varying intensity, during which streams of molten lava, registering 800 degrees centigrade, and enormous showers of ashes destroyed every last vestige of life." Wide rivers of molten lava flowed through fractures which opened at the base of many of the volcanoes which originated during the eruptions. The Virgin's Mantle is the most emblematic hornito, or small oven, in the Fire Mountains. These structures form when the accumulation of gases in the tunnel interiors through which the lava flows is such that they fracture the roof, causing the emission of incandescent materials and gases under great pressure. Kilometers long opens up, allowing vast amounts of lava to emerge in the form of molten streams.
This lava fills up depressions in the ground, leveling out the terrain to leave an almost horizontal surface. Cones form from the accumulation of volcanic material around emission areas. Lava flows dominate the landscape, despite the sight of large amounts of cones and numerous eruption exits. An endless amount of lava tanks sprouts from craters which join up, intermingling with each other to form an immense sea of lava, which occupies an entire quarter of the central part of the island. The lava flows stretch all the way from the volcanoes to the distant coastline, reaching up to 20 kilometers in length at certain points. Upon entering the sea, they caused gigantic columns of vapor to rise, the lava mass forcing the waters to recede, thus considerably increasing the surface area of Lanzarote. Vi vil tilbringe sådan cirka 10 minutter, en kvart, cirka 10 minutter, en kvarter, hvor der findes mulighed for at tage lidt billeder af selve nationalparken. Om I ønsker et
familiekompisar. Säg till mig i middag så ska vi nog ta ett fint bild av er. Todellakin, ja nyt ollaan täällä kuvaustauolla, niin noin 15 minuuttia, ottakaa kamera. Solen kolar ner sig lite. Kan solen kolar ner sig. Ah, ska jag ta upp? Of up to 2 kilos a square meter. Vad är det? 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 Vad är det?
The landscape of Timanfaya gives the impression of a desert where aridity and temperature fluctuations of 20 degrees between day and night would make it almost impossible for animal life to exist. All one sees are small succulent plants or thorn bushes in the Valley of Tranquility landscape, where time seems to have stood still under the pressure of the intense heat. Volcanic rains are the most predominant of all materials emitted during the eruptions, whose texture contrasts with that of the magma seen in the sea of lava. Only a minimum of plant life takes root in these areas, where even lichens are very rare. Eruptions on Lanzarote took place in 1824, following a preparatory period of 10 years, during which numerous earthquakes of medium intensity took place. This eruption commenced close to Hilario's Isle, Volcán Nuevo del Fuego or Chinero, and spread along an eruption fissure parallel to that of Timanfaya, its lava streaming out above the layers of those of the 18th century. The principal characteristic of this eruption was the immense fluidity of its lavas, and in particular, the jets of boiling hot, salty water, which were projected from the craters for several days in the form of enormous geysers reaching heights of 30 meters. Several cavities known as Devil's Chasms remain in one of the craters, through which scientists have descended to a depth of several hundred meters,
at which point the opening becomes too narrow and the heat too intense to continue any further. Thank you.